Osaako seuraava puhua? Mitä? No niin, terve! Terve, onks mä lähetyksessä? Oot lähetyksessä. No saako vielä esittää tää Piheraho-imitaatio? Saa esittää. Selvä, tästä lähtee. Tän nimi on Teiden suolaus. Okei, saako nyt auttaa hyvä? Joo, antaa mennä vaan. Siinä sitä vitun paskaa taas perkele tulee tänne vittu tielle. Noi vitun saatanan kullit vittu. Vittu, että oikeesti vituttaa tollanen suolan kylväminen tänne perkeleen teille. Ei jumalauta, pitäisi nyt oikeastaan vittu ruveta protestoimaan tätä saatanan suolan paskan mättämistä tänne. Ja toi vittu nyt mikä tielaitos-pääjohtaja nyt onkaan saatana varmaan löytyy tuosta helpostikin. Niin saatana ottaa selville missä tää pässi asuu saatana. Ja tätä voisi ruveta ottaa elämäntehtäväkseen saatana. Että kantaa perkele kerran viikossa sille omalle saatana vittu suolaa pihat täytää. Ettei vaan herran vittu liukastu perkele. Niin. Okei. No se meni ihan hyvin. Harmi, että ei oo kilpailua. Joo, ei se väliä. Se meni ihan jees. Okei. Lisää viinaa. Lisää viinaa, silmät liikkuu. Joo, lähetä terveisiä. Ravitsevasti suviinaa. Sisuviinalle terveiset. Mitä? Täh? Ei tässä muuta. Ei muuta. Alright, kiitti soitosta. Oho, väärä vipu. Jatketaan musiikilla.